oikea-aikainen release on hyvin tärkeä asia maailmanpään nopeudelle, osumalle ja suunnalle. Usein näkee liian aikaista maailmanpään vapauttamista tai sitten pidetään liian kauan, eli enemmänkin blokataan tätä. Maailmanpään täytyy kuitenkin ohittaa kädet, vaikkakin ne osumassa kädet ovat lavan etupuolella. Hyvä tapa harjoitella tätä on taas pieniä swingejä tähän ja saadaan niin kuin ranneliike tähän eteen. Eli tähän tulee pieni kulma, tuntuu hieman ehkä yliammutulta, mutta pidetään vasen käsivarsi kiinni sivussa ja annetaan mailan heilahtaa tuosta käsien ohi. Ja harjoitellaan tällä tapaa. Tämä ei tietenkään tarkoita, että me pyöritettäisiin käsiä. Se on vaan, että me vapautetaan se. Ja käden selkä näyttää taaksepäin. Meillä on pieni kulma tässä kädessä. Hyvä tapa harjoitella tätä. Paljon harjoituksia. Siitä se lähtee.